Tervehdys teille kaikille sinä ruudun toiselle puolelle ja on jälleen aika näin lauantai, viimeisen heinäkuun lauantain kunniaksi pelata lisää Earthboundia maan lapsosten hyvin eriskummallista seikkailua. Oi luoja, mihin tänään joudutaan, en minä tiedä. Viime kerralla oltiin kettosetupien äärellä nostalgisoimassa meikäläisen porukoilla. Pelattiin vähän lisää tätä Earthboundia eteenpäin ja saatiin siinä tohinassa 4. sanktuari läpitte. Ja sitten me saatiin tämä meidän viimeinen Team-memberi tänne, eli tämä hui. Me lähti kun leppä keihäs, kun ei ollut aktiivisena Earthboundin toi kuvakin. Lapset vaan lähti suoraan syöksymään, kun mä rämpitin tätä D-padia niin kovasti. Me saatiin Poo, eli Tommi, meidän tiimiimme viimeiseksi lapseksi, ja nyt on koko Poppo koossa. Ja sit pitäis mennä hätistelemään isoo satsirottia. Kyllä me lähdetään diilaamaan jyrsijöitä tässä meidän seikkailussamme seuraavaksi. On se kumma, että Tommi ei omaa yhtään mitään esinettä, mutta ehkä sen ei pidäkään omalta. Mikä mun... mun on tonni rahaa. Mun pitää säilyä rahaani. En saa heittää sitä pois. Suottaa tulla ongelmia. Jos tänään saatais taas samanlainen progressi kuin viime kerralla, niin olisi kyllä erittäin hyvä, koska me ollaan vasta ylitetty... Se, mitä mä oon Guidesta ymmärtänyt, me ollaan 55% tästä pelistä jo pelattu. Että tässä on vielä paljon jäljellä tekemistä. Että kyllä meillä tekemistä on riittämiin vielä. Loppusyksyksi. Jos hyvin käy, viimeistään syyskuussa mä haluan sitä pois. Lokakuussa myöskin, mahdollisesti. En osaa ennustaa hyvin pitkälle, mutta tässä menee vielä hetki. Mennään suoraan asiaan. Se on toi... Mikäs lokaatio se nyt on, missä meidän pitää olla? Se on se museo. Museon takaovesta kellariin. Sinne päästään rottien luokse. Pööpöilemään. Mun piti alun perin striimata tätä Earthboundia vasta sunnuntai-päivällä, mutta sitten mä totesin, että mä vedän sen mieluummin lauantaina ja chillailen sunnuntai-päivällä ennen kuin mä lähden töihin, ettei mun tarvi vetää hirveätä rallia. Hirviätä rallia. Sunnuntai-päivänä. Iltaas, Nestorit. Tervetuloa striimiin. Hyvä, että mä ottanut enempää rahaa pois, koska ei olisi pääty museoon. Emme olisi nyt museossa. Though. Ilta on myös kussissa, tervetuloa striimiin. Itse kullekin. Kaivon kansi. Auki ei. Sieltä ne tulee taas. Windows 10 asennella tämän päivän uudelleen. Ei mitään muita sovelluksia. Mulla tässä koneella on toi M2-levy nyt kiinni koneessa. Nice. Toivottavasti kohta pääset taas laulattamaan kompyytteriä, ettei Windows menee ihan mukkelismakkelis. Windowsit pistä kampoihin. Kasku ei Windows 11 tarjoa. Voi olla pikkaisen on pikkaisen omitusta, ettei tarjoa 11. Kyllä mä uskoisin, että sun vehkeellä ihan varmasti pystyis. Ai niin kuin mä unohdin, että... Minä unohdin jo, että Tommi ei osaa lyödä. Martial artisti on, mutta niin kuin... There's no power. Ei ole voimia.
tällä pojalla. Prosessori takia anna päivittää Windows 11. Damn. Kun siis mun veljellä on heikompi tehoinen kone kuin mulla, ja se sentään pysty pistää Windows 11. Ehkä mä pistän sen mun tulevan pöytäkoneeni sitten 11. Tai sit mä protestoin 11 ja pidän sen 10 tottumuksesta. Tuntuu erittäin hyvältä kettosetuppikokemuksen jälkeen, apua. Kettosetuppijuttujen jälkeen olla tässä vetämässä Earthboundia. Feels very good. Ja kun Aska pistää Linuxen siihen pöytäkoneeseen. Ei mitään Linuxia. Linuxia käyttäni joskus yläkoulussa ATK-tunnilla. ei mitään jakoa. Ei mulla manaa. Oh-oh. Tapetaanpas sitten ensi tilassa. Tuo vihulainen. Muistin, että ei mulla ollutkaan voimia. Mun pitää mennä takaisin pistämään mun taikavoimat maksimiin, koska me tarvitaan niitä tuolla noita rottia vastaan. Onko meillä myös raketteja ammuttavaksi? Ohan meillä muutama hassu pari rottaa sillä posauttaa. Pari rottaa posauttamaan. Meikäläinen on tänään koomaillut koko päivän. Olen herännyt myöhään, mennyt iltakouluilemaan. Kyllä menin iltakouluilemaan keskellä päivää. Sitten mä kävin syömässä ja sitten mä tulin himaan, pelasin hetken Unitedia, ihailin koiranpentuja ja sitten mä pistin striimin kuntoon ja tässä mä olen. Ja Down by the Laituri pauhaa viimeistä päivää tuolla. Mutta ettehän sitä onneksi kuulleet Hollow Knightissakaan, niin ette varmaan kuule tässäkään. Niin onko sillä niin väliä? Takas tänne. Minä en ollutkaan hyvässä hapeessa. Kiitos yösiästä. Minulla on taas taikavoimia. Oh my goodness gracious. Ei olisi mikään hikisin päivä. Tuolla on 18 astetta lämmintä, mutta silti jotenkin heti kun se ikkunan pistää kiinni, niin heti alkaa se saunan tulemaan vastaan. Onhan mulla nyt energiat on ne täysin. Nyt on hyvin. Kaikki. Voidaan mennä eteenpäin. Ja tämän striimin jälkeen minä siirryn sitten katselemaan siilien ruokintaa. Siitä tulee nastaa. Mä missasin ensimmäisen siili-istunnon, niin nyt mä pääsen sitten siihen toiseen. Joten menemme raidaamaan After Darkin. Jotka eivät tiedä kontekstia. Suomeksi menen pullan serverille ja menen sinne voice chattiin katsomaan siililiveä. Tuolla Arktiksellakin toi Lanoliini on pistänyt kuvia noista siileistä, että hän on orpo siilejä hoidossa, 4 kappaletta, niin niiden ruokintaa olen menossa seuraamaan tämän jälkeen, että minulla on ohjelmaa luvassa loppuillalle. Ja illalla pitäisi kaupassakin käydä kääntymässä. Pikku sittiäinen. Onko se joku isompi toraakka? No kattokaa nyt Filthy Cockroach. Kill it with Firea. Ai, mortal damage. Ei ala hyvin tämä, jos Toni Minna kuoli. Ei tää nyt mene hyvin. Heti pitää lähteä sairaalaan. Tommi sai levelin. Tommi oppi psaimanget Omegan.
Ei ala tämä lasten seikkailu oikein hyvin. Heti taas sairaalaan. Hommat vaikeutuu. Vaikka meillä on 4 lasta, niin makes things harder. Tämä on sentään Earthbound. Mikään maailman helpoin peli ei ole kuitenkaan kyseessä. Joten tuleeko vaihteeksi taas tämmönen heilahtelu meidän etenemisiin, että viime striimissä edettiin oikein kunnolla, nyt tulee esteitä taas, kun pitää lähteä johonkin sanktuariin. Kummallista, että viemäri on pyhätty, mutta mikä, minä olen semmoista kiistämään. Minna, palauttakaa hänet elävien kirjoihin, kunnes multa rahat vie. Tää persestä, kun en saanut Clone Heroin kappaleita ulkossa kovalle laitettu, niin joutuu laittamaan ne uudelleen netistä. Damn. Clone Heroin OST. Jos on kerran niin hyvä, niin paras lataa. Onhan mullakin täällä joitain valikoituja kappaleita täällä mun omalla kompyytterillä. 8-bitti stereolla klassisen Megamanin kaikki kappaleet. Iltaa nuudeli, tervetuloa streamiin. Täytyy mennä nostamaan raheita. Kaikki Guitar Hero-pelien kappaleet oli ladannut. Nice. Guitar Hero. 51 tonnia rahaa. Mitä lapset semmoisella tekee? Ostaa hamppareja, pesäpallon mailoja ja croissantti. Sitä ne ainakin ostaa, jos ei muuta. Tätä olisi nyt tuommoinen satsi rahaa, niin on varui. Onko tämä peli Pokemon ripoffi? Pokemon itse asiassa Noodle julkaistiin paljon Earthboundin jälkeen. Että ehkä Pokemon otti sivun Earthboundista, mutta voi tätä silleen Pokemoniksi kutsua, kun tässä vähän niinku käyttäydytään samalla tavalla, että liikuskellaan paikasta A paikkaan B, jutellaan ihmisille. Moi Lursa, tervetuloa striimiin! Mut joo, me ollaan menossa tällä hetkellä museoon viemäreihin tuhoamaan rottia. Ja joka kerta, kun me poistutaan museosta, niin se on vitosen. Se on typerää. Mutta kontekstina niille, jotka eivät tiedä, siis tässä ovat järjestyksessä vasemmalta oikealle. Eli Arska, Minna, Valtsu ja Tommi on näiden hahmojen nimet. Oikeat nimet on Ness, Paula, Jeff ja Bo. Kutsumme heitä joko meidän hahmojen oikealla nimellä tai sitten näillä nickneimellä, mitä me ollaan tässä annettu. Ja mä oon nyt ravannut 2 kertaa jo pois täältä, koska mulla ei ollut taikavoimia. Eli PP:tä tuolla, meikäläisellä tuolla statseissa. Kuolleeks noin? Siis kyllä nämä lapset kuolee, mutta mä pystyn herättämään ne sairaalas henkiin. Joo, mä menen sairaalan tiskille ja maksan $150, että mä pystyn herättämään mun tiimiläisen takaisin. Deadly Mouse. Tämä on todella obskuuri videopeli, että tässä tapahtuu todella paljon outoja asioita, joita ei pysty järjelläkään selittämään. Että tämä on tämmöistä psykedeellistä shittia niin sanotusti. Ei oikein sieppaa, että toi roskis haluu rempit tuot tikapuista ylös. Älä nyt mene sinne sit, jos ei se tuu sieltä. No minä vaan ajattelin! Aha, me ollaan väärässä suunnassa. Ei tiedä hyvää. Tai pitääkö meidän mennä tänne? Tää ei tiedä hyvää. Ei todellakaan tiedä. Hyi saakeli. Tää pitää tappaa tää cockroach, koska se tekee continuous attackia ja se ei saattaa tappaa jonkun meistä. Se ei ole mukavaa.
Onneksi ei löynyt Minnaa, koska Minnalla on pienimmät heltit verrattuna kaikkiin muihin. Miltä valtsuu? Poltetaan torakka. Ammutaan torakka ja jäädytetään torakka. Ei! Voiko sä tappaa sen? Kiitos! Minna ei kuollut. Tässä on tää mashing olemassa, että vaikka tulee niin kun, ottaa kriittisen osumaan ja sen heltit meinaa painuun nollaan, jos sä edit tappamaan sen vihollisen ennen kuin sun mittari painuun nollaan, niin se hahmo selviää siitä. Eli Minna ei kuollut. Luen kiitos. Käytetään se Croissantti Minna. No nyt se torakka tulee sieltä taas. Torakka on perseestä. Sanotaan se näin. Voisin käyttää vahvimman Psyfierin. Fire on just tehokas näihin torakoihin. Suosittelen käyttämään. Ei valtsu! Tarvitaan, no niin, voi helvetin perse. Moi suppe, tervetuloa striimiin. Tammin on se 28 levelille. Sieltä tuli läjäpäin statsia. Takas ylös. Tos mitä täältä löytyy? Taas torakka. Mä voin nyt ihan suosiolla ampua kaikki taikavoimani kuuseen, koska mun pitää kuitenkin mennä ylös takaisin, niin sillä ei ole väliä, että käytänkö minä kaikki kutit nyt, koska mä joudun joka tapauksessa menemään tonne ylös, koska mä haluan koko partyn hengissä sinne bossille. Ja varsinkin Valtsun, koska Valtsu on Valtsu pystyy käyttämään esineitä, semmosia raketteja, jotka tekee ihan järkyttävää damagea. Siis ymmärrän, miksi mun kolmas villager ei muuta mun saarelle. En edistu tässä elämässä pelissä, jos se ei muuta tohon kakkostaloon. Joo. Mä en tiedä, minkä takia villagerit ei suostu muuttamaan. Luulisit nyt, että tommosessa pelissä olisi niin kuin hyvin yksinkertaista jonkun olennon muuttaa paikasta A paikkaan B. Mut näköjään siihenkin tarvitaan jotain ihmejuttuja. Et sä oot tarjonnut sille mitään, miksei muuttaisi. Täytyyhän saada vastinetta sille, että muuttaa johonkin. Kyllä entisajan ihmiset on historiankin aikana asettautuneet semmoiseen paikkaan, missä ne pystyy tuottamaan jotain. Siis niin kuin viljelemään maata. Että ihmiset aina asettu sinne, missä oli mahdollisuus viljellä, tuottaa jotain. Joku järki asua jossain. Nykypäivänä siihen siis ei ole mitään. Salainen herbi. Nyt se käytetään. Help. Mary vai Wish on Kansas. Jes, Valtsu pääsi takas elämänkirjoihin. Oh, kaverit. Ootko laittanut siihen tontin viereen kaikki ne kamat? En mä nyt meekään sit takas, koska mä herätin ystäväni. Manipuloidaan pikkasen RNG:tä. Eli meidän on pakko mennä tonne veteen. Oon vahingossa laittanut natural square table, en natural garden table. Damn!
Sekö siis kaiken nyt merkitsi? Yksi hiivati pöytä. Se on väärä pöytä, en mä sit voi. Pitää olla oikeanlainen pöytä. Oi oi. Onpas nipo naapuri, no niinpä. Tämä pöytä ei kelpaa. Ei selvästikään. No sit se muuttaa huomenna, onneksi oli tavara siihen oikea pöytä. Nonni. Tavarat oikea, pöytä väärä. Mulla ei mitään haju, kuka laulaa tuolla Dumbaitelaaturassa tällä hetkellä, koska ei sinänsä kiinnosta. Ei sinänsä kiinnosta. Me ollaan nyt paremmalla viihteellä niin sanotusti. Tai no, miten sen kukin ottaa. Tää on vähän tämmönen niinku, vähän leppoisampi peli. Tai no, eihän nyt tää mikään leppo, saa aika suolainen peli. tästä on syntynyt varmaan enemmän suolaa, mitä Dark Soulsissa on syntynyt. Ottanut huomioon, että on runnannut pidempään kuin Dark Souls telkkarissa, niin tuota... Tämä ei ole mikään maailman helpoin peli. Olen kyllä polttanut päreeni tämän pelin parissa. Tietäjät tietää, ne jotka on istuneet täällä niinä vaikeina hetkinä. Mut silti on kyllä ollut aika melkoinen kokemus tämä koko Earthbound. Kyllä tämän pelin pelaa, mutta kuide siihen tarvitaan. Uh-oh. Hetken hengähdystauko survivasta. Moi Krahnok. Tervetuloa katselemaan hengähdystaukoa. Suoraan silmiin. Survive, onko se nyt jo läpi? Tähän kohorttiin täytyy nyt tehdä massiivista penalttia. Hiiri on 14 sessio jälkeen 12 tunnin yöunet. Kova homma. On chapterissa 4/12. Eli oot pelannut 33%. Oothan myös syönyt ja juonut, niinpä. Ootko tehnyt niitä asioita? Me saamme vettä. Kiitoksia. Kun lunastitte nesteytyksen kaikille, arvon Lurs, minä juon myös. Koska tässä minä voin sentään juoda. Tämä on vettä. Mä oon nyt nostanut noita Revardiaani aika hemmetisti. Et niiden pitäisi aidosti nyt kuulua kaiken game audionkin läpi. Et niin kun, nyt en ole säästellyt volyymiä. Apua! Älkää purko ketään. Apua! Kuolema tulee. Valtsu. Defend. Life up. Minnaan, please. Uh-oh. Ai niin, ne kaljat jäi eilen juomatta. Mulle kuului ihan hyvin alettiin. Oh, kuka pökräs? Kenellä on nollas? Uh-oh. Uh-oh. Olen huolestunut. Tommi! Ei! Tommi, no, Tommi ei saa. Tommi ei. Me mennään taas yläkertaan. Perkeleen, Tommi. Saatana. Uskomaton toiminta. Itellä olisin tänään kirjastosta New Pokemon Snapin, kun se on kuulunut kategoriaan. Olisi kiva pelata, mutta kun se maksaa 50 ekeni.
Niin, en oo työttömänä oo varma, haluanko maksaa siitä, jos kyllästy sen toistuvuuteen. Mut tää onkin yllättävän koukuttava. No se on hyvä, että se on yllättävän koukuttava. No, ja Nintendo pelit aina hirveen kalliita. Ei niitä pysty ostamaan kuin vasta alennuksessa. Tai noita ekaa luettavasta on tässä harvinnut, mutta ehkä iltapalan jälkeen voisi mennä kattoon ton alueen. Nyt kun Animal Crossista puhutaan, niin pitää käydä siellä kans. Noni! Animal Crossingin suuntaan vaan. Täällä on ahkeria Animal Crossing-pelaajia chatissa. On muuten voi taata, että olisi kuullut terveellistä. Saamari, vettä enemmän, vähemmän limppaa. Enemmän limppua ja vähemmän sipsiä. Sanotaan vaikka näin. Pääsin eteenpäin Animal Crossingissa, jee. Oh oh. Tommia, mutta Tommia ei kiinnostaa. Tommi! Toi oli vitsin hyvä. Tommia ei kiinnosta. Tom Nuukon ylpeä musta. Toivottavasti on. Se on muuten alkaa maanantaina viimeinen työkuukausi, jos se ei jatku. Uff. Ai Lursa ja Suppe, teille ei kuulu noi alertit hyvin vai? Onks ne vieläkin hiljaa? Hyvänä aika sentään. Ai ai. Mä ajattelin, että sus munkin vähän kiusallista olla ainoa. Mitä ihmettä? Miksi ne ei eikö ne ole vieläkään? Nyt voi mennä metsästä sammakoita ja karhuja. Siis karhuja, et kai sinä nyt sammakoita. Nehän on sun lempieläimiä, älä niitä metsästä. Sä otat kiinni sammakoita, älä metsästä. Metsästä on vähän niinku ne tappais. Karhun kaataminen. Survivor on yhtä hauskaa kuin esim. Erisero, Danganronpa tai End of Evangelion. Ai se on niin synkkää. Pitääks meidän valmistautua itkemään? Moi Noora, tervetuloa streamiin. Mitäs Nooralle kuuluu? Metsästäli etsiä naapuriksi. Huhu, onneksi tämän naapurin etsiminen vaan kyseessä. Hiiri kuoli sinne. Haisulihaamu ei vieläkään kuollut. Oi hyvänen aika. Elämä on vaikeaa. Siis miten te muut teette yhden damagen siihen? Oltiin tänään huumakos kahdestaan vaan vuorossa. Oli aika jepa, kun ollaan molemmat hyviä kivoja. Yes. Parhaat on päästetty siis ladulle. AC-porukka käyttää tätä meidän villager-pumpin. Mä luulen, että ihan niin oikeesti niin metsästetään niitä Tom Nooksilleen. Ihanaa toit karhun taljan minulle! Tyyppiseen tapaan. Nyt Valtsuki kuoli. No voi perse. Joo siis kyllä ne alertit just kuuluu, mut sillä et voi kyllä mennä keltä itseltä ohi. Sori, en itse tiedä osaanko meni tietenkään kivasti selittää, että muuta ne kuulostaa. Mikä vittu toi otus on? Toi on haiseva haisulihaamu. Me ollaan viemärissä. Viemärissä. Me ollaan menossa haastamaan viidennettä sanktuaribossia, joka on rotta. Tee mitä vaan mitä Tom Nook pyytää. Olet alistunut pesukarhujen tahtoon. Toisaalta ymmärrän miksi. Enkä syytä. Pesukarhut ovat herttaisia olentoja. Olen välillä itsekin. Nyt tulee puhelu isiltä. Tässä on sinun isäsi. Olet ollut ulkopuolella jo aika kauan. Se ei ole minun bisneksiäni nuuskia sinun asioitasi. Mutta eikö olisi hyvä pitää taukoa? No sitten menet hotelliin ja soitele isille välillä. Mä soitan isälle ja sanon, että perkele nää mun kaverit ei pysy hengissä. Kun ei ne vaan pysy. Se on Tanuki, ei pesukarhu. Anteeksi. Unohdin, että Animal Crossing oli japanilaisten keksintö. Mutta Animal Crossinghan on Japanissa tunnetaan nimellä Dobutsu no Mori, eli eläinten metsä. Tom Nooki sanaa laki. Mutta auttaisiko se mitenkään, jos mä taas nostan niitä alerttiääniä, koska se mitä mä katoin ite vodia, totta kai ne kuuluu sieltä joo, mut ne ei oo semmosia, mitkä kuuluu niinku selkeästi.
koska mä oon nyt tosiaankin integroinut nää Revardi-äänet omaksi. Tai siis mä oon integroinut ne tuon peliäänien kanssa samalle ääniraidalle. Koska jos ne on integroitu jo samalle ääniraidalle, mä en voi kuulla niitä. Eli mä en kuule mitään quoteja, mitä lunastetaan. Mä voin vaan kuvitella, että ne on lunastettu. Ja silloin, kun ne on ollut omana ääniraitanaan, silloin ne on ainakin kuullut ihan niinku selkeästi. Mut sit kun ne on integroitu peliäänien kanssa, niin peliäänet tulee selkeästi kovemmalle ja ne tulee vaan sieltä taustalta. Ihan sama vaikka kuinka paljon mä niitä nostan niitä ääneen, niin se ei tunnu näyttävän sitten tuottava minkä näköistä tulosta. Ai ai. Saarella ukkosta, oh. Tuli halvemmaks yöunet, kun oli pari kaveria kuollut. Tämmönen. Normaalisti tämä maksaa 300, eli mut niinku, teitte yöunet halvemmaks, Tommi ja Valtsu. Mitä eroa on Tanukilla, pesukarhulla, supikoiralla ja roskispannalla? Sillä, että mä en ole alan asiantuntija. Mä aloitin eilen saaren tasoittamisen, jos kesän jälkeen jaksaisi rakentaa uudelleen. Ehdottomasti. Rakennat striimissä uuden teet uuden rakennus striimin, kun tuut takaisin ja sieltä Nordkapista. Katsotaan mitä mä voin tehdä asialle. Koska nyt mä otan ne taas eri linjalle, niin älkää Herran Jumala sen aikana lunastako mitään, se tulee järkyttävän kovalla. Eli älkää tehkö mitään. Sen desibelit on aika korkeat. Se tulee kovaa. Kun mä oon nostanut sen 10 desibeliin, se on jo ihan liikaa itsessään. Mä nostin ne nyt 13. Me tullaan korjaamaan tätä niin kauan, kun ne kuuluu. Mä en luovuta ilman tappelua. Mä haluun itsekin kuulla niitä. Se on kivempaa niin päin. Hui. Oh, se oli täti. Lumihiutaleita. Skraho kunnosti tuotteen Sharnakin nauru. Where is it? Pesukarhut ja Trash Panda on sama asia, Trash Panda on vain mieminimi ja niitä taitaa asua vain Amerikan mantereella. Supikoira on Euroopassa ja Manner-Aasiassa, Tanukea elää Japanissa ja Tanukeista on kaikkia myyttejä, että ne pystyy muuntautumaan ihmisiksi. Kaikkia myyttejä. That's too bad, I've got no money. Elämä on vaikeaa. Kaikki. Ei se mitään. Minä ymmärsin kuitenkin. Olen ymmärtänyt. Pitäisikö nyt sitten lähteä tuonne? Missä se on? Onneksi tuossa ostari vieressä, niin sieltä saa pankkiautomaattista. Ikävä kyllä teatteriin ei tule mitään. Mä toivon, että me ei tehdä tätä kovin kauaa, tätä jatkuvaa kuolemista. En pidä siitä, että jumitun 1,5 tunniksi tappamaan rottia ja sitten 1,5 tunnin jälkeen alkaa tapahtua progress. Sitä en silleen toivo.
Jahas, jos Krahnokki yritti lunastaa nauron, niin minä lunastan sen hänen puolestaan. Ole hyvä. Kovin on omituista. Jahas, pitää alkaa tilaamaan pari uutta hyllyä. Oh yeah. Eilen kun oli uimassa kaveria siskonkaan, niin siskon koira Rossi liukasta veteen laitoin. Se oli hänen eka uintikerta ja toi vettä, se sanoi likäsiä traumuja. Oi ei. Oh no. Tolleen liukastuu. Mutta ei Krahnok sitä ostanut, vaan kirjoitti chattiin. Ei niin tietenkään, mutta minä lunastin sen hänen puolestaan. Haha. Niin, koska mä sanoin, että älkää lunastako mitään, niin hän kirjoitti sen tekstimuodossa, mutta ajattelinpahan nyt kuitenkin. Kai tuo kuului. Koska sit meidän täytyy yhteisesti hyväksyä se, että Arska, sua ei ole tehty kuuntelemaan sun omia äänirevardejas. Sä et kuuntele niitä, antaa muiden kuunnella. Ja sitten tulee akvordisti kesken mun lauseen. Yes. Yes. Joo, ihan, en ole ihan messissä taas. En ollut oikeastaan minäkään. En ollut minäkään. Kerrankin striimaaja ei ollut messissä. Ei oo ekaa kertaa. Tommi ja mä kaupungilla taas. Ei kun sairaalassa taas. Illat budjaillaan. Kevät illassa. Kauniissa. Äänet kaikuu taas. Ei taas. Voi ei. Dark Souls. Session 4. All over again. Menee vahvasti. Ei oo striimaa eikä katsoja messissä. Toivottavasti muut oli. Jep. Suurimmat digimonit on täysin ääninäytetty, mutta kun audio on japanis, mutta tekstit on englanniksi dubis, niin... Survive, miksi? Miksi tää on juttu? Ettekö te osaa dupata teidän omia pelejänne? Nyt enkkutekstit ja japskidubit eikä mitään english dubia. Eikö se nyt mennyt kaaliin? Ei mennyt kaaliin. Huhhuh. Miten ihmistä voi väsyttää? Mä olen edelleen elän samanlaisissa työrytmeissä, mutta oikeesti... Tänään on ollut koko päivä vetopojies. Mä oon töissä kuukauden kohta. Tää on ollut kuukauden töissä. Niin Miten vieläkin voi kehtaa väsyttää kello 8 aikaa, kun sä oot tottunut työskentelemään silloin? Oi hyvän. Miten voi olla Jap Audio ja Engdub? Niin kun, onks siinä duppi, niin kun dialogit enkuks ja kaikki muut action-huudahdukset japaniksi? Vai mitä tuolla mehtaa Krahnokki tarkoittaa? Onko 12 tunnin yöunet sekoittaneet piekkaisen päät? Akumon tekee Baby Flame, mutta sen iskunimi on Pepper Breath. Niin kun... Tuon olisi voinut ilmaista vähän paremmin. Koska audio ja dub on sama asia. Vaikka me keittäisimme asiaa voissa, niin... Oho, mitä tapahtui? Mä pelästyin, että mihin äänet katois, mutta mä katoin, että mun toi kuulokkeen audio... Tämä, mikä tämän, kun tätä scrollaa tästä kuulokkeesta, tätä audiota, niin... Kun tää on vähän tullut herkäksi, nää mun kuulokkeeni. Et jos mä vähän pikkasen tätä ääntä säädän, niin se saattaa mutettaa tätä hetkeksi. Mä pelästyn, että mitä ihme tapahtuu. Levisi kyllä äänikortti vai mitä tapahtuu? Pitäisikö todeta, että Karnokin pelissä on kaikki mahdollista? Sub, D ja S on vierekkäin. Kyllä, D ja S on vierekkäin, saadaan Nintendo DS. Ja SD, elikkä... SD-tti. Ihanaa, kun täällä ei oo vihollisia. Mä nautin tästä. Tää on nyt RNG Manipulationi. Nyt on kyllä... Onnekkain ruutu. Oo, nyt on hyvä. Chatti. Nyt oli kyllä elämäni
ilmasin kävely tuolla. Muuten jos viholliset tullu. Toi oli hyvä RNGtä. Okei, siellä on roskis, mutta ei se haittaa mitään. Ai, siellä oli toinenkin. Vai tuleeko sieltä 2 vai 1? 1 vaan, okei. Mä koilostan tuon haamua. Katsotaan, mitä se tekee. Tulelle. Okei, olisi pitänyt käyttää tulta. Sillä on vaan virnu naamalla, antaa virnuilla. Aha! Jippi! Tommi sai levelin. Olisiko pippurileäkki parempi? Mä sanoisin kyllä pippurileäkki on kyllä paremmin kuin joku baby flame, niinku vaaviliäkki. Niinku hyvin romaanisesti suomennetusta. Tapahtuuko ukkosen aikaan emakosyys mitään ihmeellistä? Minä tietämättömänä sanoisin, että puu kaatuu. Ei torakoita, mä inhoon niitä. Torakat pois ruudulta! Huhhuh. Rotta. Se kelpaa. Ei torakka. Torakat persistä. Ei se vaan näyttää kivalta. Niin, mieti sitä. Lyödään tota. Poltetaan rotat elävältä. Kattellaan ja jäädytetään elukka. Pentuliäkki vai pippuri henkäys, se riippuu. En saa kirjoittaa enää. Oi, myrkkyjä! Oh-oh. Tulta, okei. Okay. Eli kilit vit fire. Yeah. Pystynkö mä? Ei, kun mä nyt tapaan nää. Kyllä mä pystyn hiilaamaan ton minnan. Kyllä ihan hyvin. Kilit vit fire. Tulinen kili. Kyllä, rotaat pitää tuhota tulella. Ah! Shit, fuck. Oh no! Nyt kuolee rotta. Please, kiitos. Väänen aikaisentään. Ystävät rakkaat, älkää vielä kuolko. Sai, hiilataan valtsu. Sitten hiilataan minna. Sitten oh my god. Hiilin Pertta. Minna on parannassa. Kiitos. Huhhuh, unohdit. Myrkytyksen teho vaan Pertta. Kapumonillakin on joku Petit Fire ja... tai Blue Blaster. Iltaa metalliholisti, tervetuloa streamiin. Olemme juuri joutuneet viemäriin. Takaisin viemäriin! Sitten me toivotaan näkevämme täältä Ninja Turtlesit. Pieni tuli, sininen räjäytin. Brr, brasta. Mä en tiennyt, että kapumunilla on blästeri. Ei hetki, nyt taidan... niin, kapumon, joo. Siellä on se bossi. Oh my god, nyt mennään. Eikä enää mitään hemmetin otuksia enää. Hoho,
My friends, me olemme bossilla. Nyt teemme kusetustaktiikan. Noin. Akabe on vähän tulta. Oh no. Let's go, siinä on rotta. Dark Soulsissa ollaan nähty rottia, mutta täällä. Mustikkapiirakosta otin maistiaiset hetki sitten. Mustikkapiirakkaa. Kyllä nyt kelpaa, kyllä nyt on evät. Mua odottaa mun oma raparperipiika. Oi Arska! Raparperipiirakan palaset odottavat minua jääkaapissa, jonka minä itse siis tein. Oh my god. Arska ei osaa. Ei osaa puhua. Ei pysty. Pitäis vaihtaa kieltä, mun englanti on kuitenkin paljon parempi kuin mun oma suomi. Raparperimeido. Joillekin tulee ideoita. Joo, katsotaan miten tää bossi menee. Olet viimein päässyt tänne. Tämä on viides sinun pyhättösi, mutta se on nyt minun. Ota se pois minulta, jos uskallat. Mulla on pullapitkoita, syön palan muutaman tunnin välein. Siinä on rotta. Siinä on tuomion ruttorotta. Ruttorotta. Okei. Let's fight. Mä lyön sitä. Tää on nyt se meemimusiikki. Rabar, siellä on mielenkiintoinen piirroksen aihe. Sinä kun metalliholisti tykkäät piirreskellä, niin will you make it happen? Tai niin kuin meidän kasviekspertien niin kuin kesken, niin will you make it happen? The Psyfire, I am awaken. Oh. Sitten iso potleroketti. Tää musiikki on banger. Tää on kyllä bangeri. Pitää muistaa raparperimeidon pullon seuraavassa dubleridiimissä. Let's go. Antakaa sitten konteksti. Arska ei osannut puhua. Näin, katsotaan mitä tapahtuu. Tää on 24. Myrkkyhampaat, ai shit. Paltso, ei! Top 1 Akami on kääntämään hyökkäyksen nimi. Valtsu ei selvii. Sielun tappaja. Onko se toi niinku aidosti vai ironisesti? Psyberta. Valtsu puolusta. Eiku Valtsu elää. Oh my god. Valtsu. Valtsulle täkkiä sitä helttiä. Valtsu täyteen helttiä. Psyberta. Valtsu ampuu. Apua. Potleroketti. Ja sitten Psyfreeze. Se raketti ei tehnyt hirveästi. Lähdin jo tunnosta, niin ehdin ensin. Art Battle! Sit sä teet muhun tommosen pikkudamage. Ei oo kivaa. Super. Ehkä mä vaan ammun sitä. Ei mulla oo. Käytetään pommit myöhemmin. Teki yhden damage. Hyvä Valtsu. Se oli tärkeä se yksi HP, koska se jäätys. Pertta, ammu, freeze. Sillä on vaan iso virnu naamalla, mitä helkkari. Rotta virnisteleksää. Nyt tulee noutaja. Ammutaan ja ysätetään siihen ukkona. Ja se väisti. Okei, I see. Se kuolee kohta. Tommi ei. Oi vitsi, rotta kuoli! Ukkosee!
Let's go! Viides bossi kaatuu. Viides sanktuaribossi. Yes. Viis melodiaa on meidän. Sitten nämä kolme. Kolme isoa bossia. Oh jee. Yeah. Kaikki saa leveleitä. Onnen jingle. Tommi sai hiivotisti expo. Let's go kids! We did it! Konteksti on se, että iskulauko on matala taajuisen ääni aallon. Damn. Kas siinä on viides melodia meidän äänikiveemme. Ask so a baby's bottle, but just for an instant. Minä näen vauvan juomapullon. Tuttipullon. Äänikiveen tallennettiin melodia Magneettimäestä. Riippuu toki siitä, että pidänkö lopputuloksesta itsekään. Mut hei, meidän täytyy nähdä edes luonnos. Wow, there's a carrot key inside! Näytettiin porkkana-avain. Meillä on ollut porkkanat pienessä keskustelussa. Tietäjät tietää porkkanan kontekstin. Me saatiin porkkana-avain. Nyt mun täytyy itse googlailla, mitä mun pitää sille tehdä. Mitäs sitten pitää tehdä tämän tarinan mukaan? Jep, porkkana-avain. Kyllä, se on meidän tärkeä työkalu, millä me päästään eteenpäin. Ja mihin näitä porkkana-avaimia sitten tarvitaan käytännössä, niin mehän pitää mennä takas tonne Poon valtakuntaan, koska Poo on prinssi, niin meidän pitää mennä hänen kotiinsa ja häätää semmoset pupupatsaat sillä avaimella. Siellä on pupupatsaita siellä Dalaamissa, niin meidän pitää häätää. Ja koska me ollaan voitettu tämä sanktuari, niin kaikki eläimet ja viholliset pelkää meitä, niin ne ei hyökkää meidän kimppuun. Vielä kolme melodiaa jäljellä. Tää kuudes tulee nopeasti, mut sit 7 ja 8, niissä menee vielä vähän aikaa. Hei Shady, tervetuloa striimiin. Minä kaivelin vähän roskista. Sieltä löytyy Broken Bazooka. Wow. Rikkinäinen sinkku. Rikkinäiset esineet pitää antaa Valtsulle, koska Valtsu korjaa niitä silloin, kun me yövytään jossain. Ja hän on tämmönen valveilla oleva nuorukainen, joka kokoaa meille weaponeita. Rottapakka pelkää meitä. Iso rotta kuoli. Broken, ettei toimi vai että broken, koska OP. Se johtuu siitä, että no ehkä se on siksi, että se ei toimi. Siksi ne on broken. Mut siis täällä on esimerkiksi, oletas mä voin niinkun Valtsu kokous esimerkiksi rikkinäisestä ironista, se voi niinku rakentaa semmosen niinku joku putkeen palanen, mitä se pystyy käyttämään. Esimerkiksi Shield Killeri tuli luotua jostakin rikkinäisestä esineestä. Ja tää tuhoaa vastustajan kilvet. Itse senpai ilmielävänä poissa Digimon maailmasta. Kyllä, koska Yours Trulin striimi on saanut hänet pois. No ei vaisinkaan. Hänen pitää käyttää hänen taukonsa jotenkin järkevästi ja tulee tänne katselemaan maan lapsosten ihmeellisiä seikkailuita. Valtsu the Gunsmith, kyllä. Valtsu on siis nimetty minun IRL-kaverin mukaan. Ikävä kyllä T ja S eivät mahtuneet, mutta Z mahtui, niin ainakin erottuvat joukosta. Löytyy joskus chatissa nimellä Valtsu SSB.
Joten se joskus Dark Soulsien aikana hän on ollut yleensä katselemassa. Tai silloin kun itse kerkeä. Ei saa masentua liikaa putkeen, peli on siis aika synkkä. Sä oot kertonut sen, että se on synkkä ja mä uskon väitteisiin. En kiistä mitään. No, okei. Aha, no, tää kohortti saa turpaansa. Omega tuli. Tänne tullaan katsomaan tosiaankin, Rahnok löytää jotain muuta, mistä ei voi masentua, eli Arska Streamissä ei saa masentua. Minä tuon piristettä Rahnokin päivää. Sillä hetkellä, kun ei tarvitse masentua. Tää Earthbound on oikeastaan itsessään myöskin aika tämmönen, no... Tää saattaa vaikuttaa tämmöstä lasten seikkailulta, mutta niin kun, tässä on myös muitakin synkkiä elementtejä mukana, että niin kun, Earthboundissa on oma psykologinen settinsä. Täällä on myös semmosia arkaluontoisiakin asioita näissä Earthboundin hahmoissa. Silleen niinku jos nyt rupeaa oikein kaivelemaan, että mikä juttu tässä oikeesti on. Digimon-survissa se survive viittaa siihen, että pitää selvitellä läpi masentumatta. Näinhän se ois, Lursa. Nyt se oikeesti käy järkeen, että miksi. Miksi se nimi on Survive? Emotional survive. Oi oi, pullalle tulee varmaan rankkaa, kun hän striimaa sit sitä jossain vaiheessa. Funny of you to assume, ettei kaikki sitä pelaavat on jo valmiiksi masentuneita. I mean, niinku, masentuiko porukka viime pelistä? Minä en siis tiedä, mutta niinku haluan kysyä, jos asia on tosiaan näin. Koska seuraava sanktuari tulee jo se... Voi ei, tulee pervomies kuvaamaan meitä taas. Nyt minä otan tuota valokuvia tosi nopeasti ja minä haluan fotografinen naro, vaikka minä itse sanokin. Otetaan nyt tästä nopea kuva tästä äkkiä ja sanotaan, katsokas lapset kameraa ja sanokaa vaikka suolakurkut. Voi että sieltä tuli upea valokuva. Minä muistelen tätä sitten lämmöllä kotisovalla, kun katselen suspimies näitä valokuvia tästä lapsukaisista. Käsittääkseni True Endin, jonka voi pelaa vasta kun muut kolme on pelannut, niin olisi ainoa, jossa kukaan ei kuole. Ei vaan yleisesti ollaan jo kaikki masentuneet tietystä Digimonittuista asioista. Niin, minäkin olen nyt kanssa masentunut näistä, kun te olette maininnut pitkään tästä kyseisestä tragediasta. Mun on lyhdyttävä tähän masennukseen myös mukaan, koska mun täytyy, nyt tulee painemasennus. Pressure depression. Keksin uuden sanan. Pressure depression. Aika toi peli kuulostaa mielenkiintoiselta. Elikkä siis, Nestori keräykseen Digimon Survive löytyy muun muassa PS4:lla ja Nintendo Switchillä. Pelaako Krahnok pleikkarilla vai Switchillä Survivea? Sakkelson omistaa molemmille konsoleille Surviven. Niin omistaako herra Senpai mahdollisesti kenties Petsyni PS4 vai Switchi Vaashonin? Potleroketin voisin antaa tolle Valtsulle. Se tarvitsee sitä enemmän kuin kukaan meistä. Mä annan ylimääräistä kannettavaa Tommille. Miksi Akkesson nosti molemmat? Koska
Saga Sonorixa. Se vitsillä, että voi pelaa mukavassa asennossa. Ah. Mistä kaupasta hait sen, että sait ajallaan? Kattokaa, kun siinä kävi semmotti, että tuo... Kiitoksia leikkeestä, by the way. Niin tota noin, niin... Niin. Siinä kävi semmonen, kun Legends Arceus tuli. Mä olin ennakkotilannut sen. Mut se ennakkotilaus ei ollut vielä tullut. Niin minä hätähousu menin sitten ostamaan sen jo läheisestä sittarista. Ja sit kun mä olin poistunut kaupasta, mä saan viestin, että se peli on tullut, sä voit mennä hakea sen. Miksi se tulee näin myöhään se ilmoitus? Mä vaan peruutin sen, että joo, en mä halukkaan sitä. Mut mä sain sen ekstra koodin, mikä sen tuli mukana, elikkä Big Brain. Ehkä sittenkään. Tikkurila V. Tikkurila. Tulee mieleen vaan maali. Tulee mieleen vaan Tikkurilasta maali. Eldering olisi himottanut ostaa jonkin aikaa, katsoa sen jälkeen ostaa joku uuden peli. God damn. Tässä täytyy tietää se, että Nestori on videopelikeräilijä, hän kerää vanhoja pelejä. Ennen uusia. Bayonetta 3 on ostoslistalla, pitäisi ostaa noin Bayonetta 1 ja 2. Okei, kun puolenkumppeleihin ei ole tullut switchit ajoissa, niin ei olisi mitään myöhästymisilmoitusta. God damn! Ja fyysisenä on kivempi omistaa, ei mitään digitaalijuttuja. Mutta digitaalista pääsisi niinku saman tien pelaamaan, että tarvii vaihtaisi kasettia. Voi ei taksi! Taksi palaamaan. Matt taksi ajaa Tommin yli. Oh. Kovat pelot tunnin rankingissa, kun yritän päästä expert nousi, mutta siellä on ne paremmat pelat vastaus. Moi Norli. Onnea vaan isompien poikien kanssa pelaamiseen. Isot pojat rythyilee. Minä voin uhrata fiilinkini omasta, koska Tommi tarvitsee energiansa muihin tarkoituksiin. Sitten tehdään semmonen temppu, että mä painan teleporttia ja me lähetään Dalami. Anteeksi. Teleportti kusis. Teleportti kusii! Aska valokuva ja duppas lipattu. Se on minun bravuurini. Pitää ottaa kattoka bravuurit. Otetaan uusiksi. Teleportti ei toiminut. Oli ihan buginen teleportti. Nyt se manto juosta. Digitaalisuus on Guilmoni, mutta mä en saanut fyysistä ennakkotilausta. Ei silleen jäänyt haittamaan, kun en olisi silleen tarvinnut. No, että kerätään kaikki. Olemme nyt saapuneet mystiseen Dalamin maailmaan. Täällä on upea musiikki. Prinssi Po on tullut kotiin kanssa. We shall rejoice. Your king is here. Häätämään pupujussikat porkkana avaimella. En tiedä miksi he avainta tarvitaan patsaiden häätämiseen, mutta tarvittiin me isoihin metallisiin lyijykynäpatsaisiinkin kumia. Mun laifkon on saada tää yksi Numemon kehittymään etemoniksi. Katsokaa nyt näitä pupujussikoita. Tuli tuossa perjantaina hankittu Star Wars Battlefront 2, Star Wars Republic Commando ja The Lord of the Rings The Third Age alkuperäiselle Xboxille. Nice. Muuta löytyy toi Republic Commando tuolta Steamista. Mun pitäisi joku päivä pelata sitä, koska mä tykkään Delta Squadista niinku Star Wars Loressa. Shady Rabbits! Meidän pitää häätää nää porkkanalla. Toimiikohan se vaan näin? Kuinka omituista? Kaniinit ja porkkanat katosivat kaikki yhdellä kertaa. Ninjapuput on kadonneet. Mikä merkillinen musiikki. Mitä te olette?
No niin, kohtaan päästään pelaamaan Mario & Rabbids uutta seikkaa. Niin, Sparks of Hopea. Keitä te olette? Voitteko te jättää meidät rauhaan? Hyvä, ne ei ole pahantahtoisia. Ne olikin pahantahtoisia, miksi noi ei ollut? Omituista. Mitä? Tango ja Kiss of Death. Mä en tiedä mitä ajatella. Suukko kuulostaa pahalta. Aina voi käyttää tulta. Pakoillaan tota tangoa ensin ja jäädytetään suukko. Tango on heikko flashilla. Okei. Tango hyökkää, oh no. Tangosta saisi hyvän profiilikuvan muuten, mutta mulla on jo kyllä uuden profiilikuva-idea päässä. Toi näyttää tommoset madolta! Oh my god. Kauheeta. Miten me ollaan päästy pelaamaan tämmöstä peliä? Vakoillaan suukkoa ja annetaan hiilousintolääkkiä. Hypnoosilla avoin, okei. Au. I see. Hiilaan itseni. Tommi hiilaa itsensä. Tom, paltsu perkele. Jes, pusu voitettiin. Ja toinen menee nukkumaan. No niin, valtsu olikin hyödytön. Yeah, valtsu was pretty much useless. Onks kukaan tätä pelannut Golden Sunia? Mä en oo itse pelannut Golden Sunia, mutta tiedän mistä puhutaan. Kerrankin! Sen hahmo on Smashissa. Offense up Omega! Mistä lähtee mulla ollut offense appi? Since when? Since today, Arska! Oh-oh. Oh no, miksi mä juoksin? Oh, Thunder Might! Kiitos, mulla on Franklin Badge. Sitä ei haittaa. Tommi meni nukkuun. Okei. Okay. Thunder Might on heikko tulella ja jäällä. I see. Pitäisi pistää 90 EG taas retropeleihin, kun Golden Sun sarjan kummatkin peytuisi jos kaupassa myös kumpikin 45. Jumalista, Snestori kynii puhtaaksi kaikki retropelikauppaat. Kohta sen nimi komeilee jossain, siis oikeesti. Retropelikuningas. Siis kukaan tässä maailmassa, jos joku tänne joku päivän eksyy elvistelemään retropelikokoimasta, hän ei ole tavannut Snestoria. Mä sanon teille. Snestori on elävä videopelien keräjälegenda mun silmissäni. In my eyes, you're talking about a legend here. Kun mä voitan tämän, jos... Ai,
En itse asiassa voitakaan, koska mulla ei tulentiasema. Tehdään PK Flash. Mä teen sitten freezin. Jatkan freezaamista. Jotka on pelannut Personaa, niin survivessa voi rekryttää Ville ja Digimon täysin samalla mekaniikalla. Vastaat 3 kysymyksiä, jos tarpeeksi pistää, niin voit kysyä sitä tiimiin. Saattaa silti feilata tai pyytää esiin, ne onnistuu aina. Käytännössä voit voittaa kokonaisen ottelun vaan puhumalla. Tässäkin tulee olemaan tämä pasifismi kyllä asiansa. Tässä Earthboundissa. Mut se tulee vasta lopussa, spoilers. Kauhia. Tom saa levelinä, saa Psyfreeze Omega. Voimakkaamman Psyfreezen. Mä en tiedä, mikä toi on toisen... Mikä toi tunnus on toi viimeinen luku. Koska alfa, beta, onko se niinku gamma? Älkää kehu tuota peliä tai muuten mä ostan sen. Lompakko ei kiitä. Lompakko ei kiitä muutenkaan, kun sä ostat retropelejä. Wow. Perhonen! Tänne näin, suuhun. Tiedän ja tunnen itse aika paljon pelikirjailijat, etenkin NES Retron foorumilla melko ne osa aktiivipostaista on tai ollut jonkin sortin kirjailijoita. Snestori, mene sinne. Sieltä löytyy sun kavereit. Sudden Gutspill. Mikä tää musiikki on? Oho. Ei tää nyt mennyt kivasti, joudun ansaan. Conducting Menace! Au. Au, Valtsu, ei! Au. Valtsu pökäs. Koska vastausvaihtoehto on 4, vain 1 on tyydyttävä vastaus, mulla on oikeesti fyysinen vihko, mihin kirjaa nämä vastaukset ylös. Nice. Mitä tapahtus? Mitä tapahtus? Siis kuinka monta kertaa se ukkonen osuu? Siis yhtäkkiä mun heltit on nollas. Mitä tapahtuu? Se foorumin historia aika pitkä, 21 vuoden mittainen. Wow, pitkä foorumi. Takkiin tuli chatti, takkiin tuli. Uff. Mikä on rahatilanne, ei riitä edes maksamaan lääkärilaskuja. Oi voi. Ei oo fygeä. Turpaan tuli, että tukka lähti. Ja kaverit lähti. Ai ai. Täytyy tehdä jotain. En sen sairaalaan. Onneksi toi paha täti ei tajunnut hyökätä. Yhden ainoan lapsen kimppuun. Tää Forsyth on alkanut tulla pikkuhiljaa liian tutuksi. Lautu täällä aika kauan jo. Pitää mennä, hyvää illan jatkoa kaikille. Kiitos Lusa, kun tulit katselemaan striimua. Oikein hyvä loppu illan jatkoa myös sinulle. Jos eksyt siililiveen, niin nähdään siellä. Apua. Illan kohokohta. Siilten ruokinta. Ai ai ai.
hiki nousee. Soijaa pukkaa, hei hei, soijaa pukkaa. Hikesi nousee, hikesi haisee. Meni ehkä huomenna live siililive. Oi että, onnen Pekka. Cranky lady. We must bash the cranky lady. Miten voi missata cranky ladyn? Extra cranky ladyn. Alkuperäinen foorumisohto valitettavasti sanoi, että poimuksella irti ja se vaadittiin joulukuussa 2020. Onneksi yksi mode on arkistunut koko vanhan foorumin sisällä niin suomalaisten internethistorian tallessa. Ai että. Mistä tämän siililiven sattumuksen sitten löytää, niin se löytää serveriltä nimeltä Sticky Honey Roast, joka on siis Pullan Discord-serveri. Sieltä löytyvät... sieltä löytyy tänä iltana siililive. Minä menen raidaamaan sen itse henkilökohtaisesti. Niiden kanssa, jotka siellä ovat. Menemme yhdessä raidaamaan siililiven. Ja sieltä on myös tullut se NS After Dark -niminen. Jos täältä kuulot joku After Dark saattaa kuulua täältä, niin se johtuupa siitä. Lämpä tästä saunaan, palaa jos ei. Oikein mukavia saunomishetkiä meitä oli hollista. Toivottavasti on hyvä. Hyvät löylyt tulossa. Askan chatti ikuista Askan YouTube-historiaa talteen. Niin ne tekee. Oi kauhia. Askan YouTube-historia. No, kyllä ne videot siellä vielä on. Legendaarisen makkarakeittovideovoiman. Niin kuin se on pakko tuoda esiin. Mä luulin, että se jätettiin unholaan. Sitten se on vaan perimätieto tuo sen takaisin. Ja nytten sitä on kailotettu mun joka ikisessä livestreamissä vähän aikaan. Niin se on semmoinen niin kuin se on semmoinen yleissivistävä, että niin kuin teidän täytyy tietää, kenen, ketä te oikein katsotte. Ja mitä se on tehnyt. Erityisen tärkeää, mitä helvettiä se on mennyt tekemään. Suosittelen survivia niille, jotka 1. kestää dialogia, 2. pystyy pelaamaan saman pelin useamman kerran, 3. tykkää kauhea selvityspelistä. TAKSI! Vitu taksi! Anna nyt olla! Taksi ruttuun, saatana! Nyt lähtee. Nyt lähtee taksikuskilta henki. Pakokaasut syttyy, tulee. Älä kaasuta Valtsun yli! Valtsu ei sinun takiasi voinut ampua. Nyt me pistetään kuskille kunnolla koonoon. Miten se... Hemmetin taksi. Taksi meni ihan solmuun. Onks mun vieläkin toi itkuikoni tuo? Ei herran aika sieltä. Teleport. Tuu. Dalam. Juoksee! Noni, ei kun ostamaan. Meikäläinen siis. Veri on sensuoitu myös mustana, eikä valkoisella tai pinkillä. Voisin itse asiassa... Voi ei! Nyt se tulee taas! Se tulee taas! Kerrankin minä saan valokuvan tämmöisessä upeassa paikassa. Minä olen fotografi Kefinen, nero, vaikka minä itse sanonkin. Minä otan nyt valokuvan tästä lapsukaisesta, että se sanoo kanssa vaikka karvaiset kurkut. Eikö se pitänyt sanoa suolakurkut? Kuinka hieno valokuva, minä muistelen tätä lämmöllä illalla kotisavalla. Voi hyvänen aika, pidättäkää tuo mies. Äkkiä. Me lapset olemme aina vaarassa. Pitää lähteä taas käyttämään koiralenkillä. Lurkkale nähdään myöhemmin. Mukavaa koiralenkkiä, Seidi. Nähdään myöhemmin, jos nähdään, mutta muussa tapauksessa me näemme siililivessä. Jos me näemme. Toivon mukaan. Veri on sensuroitu Digimonissa. Uskomaton, että Digimonissa on verta.
voisi tuossa ysiltä palata henkien lätkimän pariin. Henkien lätkimän pariin. Tossa kohtapuolin joudun itsekin lähtemään tuossa ysin pintaan breikille, pakolliselle tauolle. Jatkamme sen jälkeen sitten tuolla seikkailuamme. Mä en tiedä, miksi mä tallennan tänne, koska... Miten voi olla mahdollista? Kuinka usein sä tuut valokuvia ottamaan? Mä näen tänne välittömästi valokuvia, koska minun olen sisätiloissa. Olen aina ulkopuolella ottanut valokuvia, että minun pitää ottaa tästä lampsukoista nyt välittömästi kuvaa täällä sisätiloissa, että sä katsokas kameraa, sen alkaa vaikka suolakurkut. Hui ei voi ei, mikä hieno valokuva, minä muistelen tätä lämmöllä sitten kivasti. Siis miten, toi on nopein valokuvaussessio, mitä toi on tehnyt, siis ei ulkopuolella, nyt se tulee sisälle. Se mies on vaarallinen. Pidättäkää se. En minä tajua, millä RNGllä se vaan tulee. That's so random. Varautukaa pelottavaa jammusetään. Aina kun tuota pelataan Earthboundia, niin aina se on täällä. Takas tänne sähköisten otusten luolaan. Yhtäkkiä me ruvetaan nyt niille kelpaamaan. Okei. Sit rukoillaan, että se ei tee mitään ukkoshöpinöitä. Se on heikko jäällä. Megaman-sarja on opettanut minulle yhtä sun toista. Sanotaan vaikka näin. Okei, 2 Psy-Freezea pitäis riittää. Ja avustuslyönti siihen vielä päällä. Hetkeä käin kuluttaa, mä vaan hyökkäs päällä. Se jäätys, nice. Okei, elikkä mun ja Minnan lyönti riittää siihen, että se kuolee. Nice. Myöskin. Tää voi olla tupla jää. Paitsi jos mä en osu. Kovin on kummallista toimintaa. Mun ei pidä olla tässä suunnassa. Avasin kartan. Minun ei pidä olla täällä. Minun pitää mennä ylös. I need to go up. Välillä näinpä, että minä olin hidas. No mitäs suotta? Mitäs pienistä? Höh, tuota ei laskettu yllätty hyökkäykseksi. Oh my god. Koitetaan jäädyttää se kaveri. Vai kuolisko se jo? Joo, se kuolee 3 lyönnistä. 2 friisistä ja 1 arskan pesäpallomaan lyönnistä. Siitä sietääkin jonkun ottaa hirveitä penaattia. Erityisesti jos suolatasot ovat nousussa.
Tehdäänpäs silleen nyt, että Thundermite on meidän suurempi uhka, rehellisesti sanoen, koska se pystyy tappamaan aidosti meidät kaikki. Tai itse asiassa ei, koska mulla on toi, mikä toi on toi? Franklin Badge, se resistaa kosliikkeitä. Apua! Äkkiä niinku heltet valon ollaan! Please! Noniin! Ei kuollut Tommi. Oli onneksi hirveä nopeus nappien painamisessa. Painakaa niitä nappeja kavereille eikä kuinkaan. Alas. Sieltä ne tulee taas. I see. Menee kyllä paljon, joten noin mun jääiskuni. Tai siis toi mun nature-hyökkäys ei tee mitään. Ai. Mutta onneksi hengissä ovat pojat. Voidaan kaikki vaan lyödä sitä. Itse asiassa me saadaan tosta lisää taikavoimia. Let's go. Sitten voidaan käyttää yksi hiilausvaltsu. Valtsu saa lisää helttiä. Nurkan puolimmaiseen pitää mennä. Ollaan siis oikealla tiellä. Haa! Ei tuu ylläripylläri hyökkäyksiä. Oh. Tää oli tämä joukkue. Flash off. Ai, en voi itkeä. Kaikki itkee. Oh no. Tää tekee asiat vähän vaikeemmiksi, mutta... Psyfree... Pakki päälle. Beta. Defend. Sai face. Onneks nää sentään osuu ne muut jääliikkeet. Se jäätys. Se pystyy liikkumaan vielä. Ei vitsi. Kyyneleet silmissä piti tämäkin voittaa. Oli niin häikäsevää kattoa. Sehän käytti Psy-Pike-Flashia. Täältä saadaan Rock Candy, kivikorkki! Wow! Mitä se tekee? When you eat this, it will increase either speed, guts, vitality, IQ or luck. Okei. Se on varmaan kerta käyttö. Kenellä sitä ei nyt oo? 27, 30, 39, 14. Eli annetaan sitä rock candya tolle.
Okei, IQ nousi. Okei, tuon mä voin ymmärtää. Sitten puutetaan vielä kerran alas ja... Sitten tämän matsin jälkeen meidän pitää pakollinen tauko ja sen jälkeen, breikin jälkeen me haastetaan bossi. Eli on hyvä ottaa hengähdys ennen bossia, kuin että tuskailemme bossiin ja sitten breikille. Sama taktiikka kuin äsken, eli tapetaan pirun nopeasti toi hyppivä Veikkone ja... Ensi tilassa conducting menes alas. Jes, se kuoli. Sitten me voidaan hakata tää kaveri rauhas. Au. Onneksi se tekee vahinko minua eikä muihin. Näin. Well done. Huhu. Jes, siinä on seuraava Sanctuary bossi. Voidemme tähän vaiheeseen laittaa pakollisen vilunkitaktiikan. Ja nytten menen pitämään ihan hetkisen aikaa tämmösen pienen tauon, jonka jälkeen meikäläinen palaa takaisin ja hakkaa tuon bossin ja sit lähdetään meidän seikkailussa edemmäs. Tää on oikein hyvä, että ollaan nyt ensimmäiseen vodiin saatiin yksi bossi ja nyt toiseen vodiin ollaan saamassa toinen bossi, eli kaksi melodiaa yhteen striimisessioon. Se on oikein hyvä progressio. Katsotaan, mitä tuolle bossille tapahtuu hetken kuluttua, joten menkäämme nauttimaan tauosta, hakekaa tekin jotain ja käykää jalottelemassa hetken aikaa, niin te aina aion tehdä minä, jotenka. Nähdäämme pian. Thank you.